Onhan se niin tylsä, että me olemme melkein niin kuin vajaakykyisiä. Markus, Allan, minä, sinä. Kiitos, Anni. Mutta kyllä se on totta. Minäkin olen ihmetellyt, kuinka me olemme voineet kestää tällaista elämää näin kauan. Sitä ei kukaan ihminen voi käsittää. Kuule, lähdetään pois täältä Helsingistä. Lähdetään vaikka Lontooseen. Ei kaipaa muuta kuin pääkaupunkia. Ehkä me loppujen lopuksi viihdymme parhaiten pääkaupungissa. Ei. Minä ainakin haluan elämänmuutosta. Ja heti. Jotain on tehtävä. Tuletko illalla Addoniin? Ketä muita tulee? Markus ja Allan ja ehkä Lassi. Anni, tuo hattu on luonnon ihme. Niin on. Oletko saanut kotiin sen uuden iltapuvun? Olen. Otatko sen Addoniin? Otan. Anni on niin miettiväisen näköinen. Etkö sinä voisi yllättää meitä puhumalla jostain muusta kuin rukkaset? Selittäkää nyt te muut. Mikä syy Lealla on antaa rukkaset minulle? Minulle. Koko Helsingin pikkusuosikille. Mitä ihmeen tekemistä meillä on teidän rakkautenne kanssa? Minä en ainakaan vaivaa ketään puhumalla omasta rakkaudesta. Paitsi minua. Eikö teillä ole mitään tekemistä meidän rakkautemme kanssa? Älä. Anni, oletko sinä hermostunut? En ole, mutta minä olen täyttänyt 20 vuotta ja olen yhtä tyhmä kuin 15-vuotiaana. Minä tahdon kehittyä. Hän oli aamulla vähän omituinen. Hän nosti itselleen päiväkirjan. Oi. Kivistääkö sinun päätäsi, Anni? Ei. No, tule sitten tanssimaan. Ei teidän kanssanne voi puhua vakavasti. Useimmiten se onkin kamala. Rakkausko? Rakkaus. Jaha. Onko tässä nyt sitten koko säkki? On. Tässä ne nyt ovat. Että tunteekin teidät jo kaikki. Olen kuvaillut teitä aamusta iltaan. Niinkö? Meille taas ei Lasse ole kertonut neiti Lundströmistä mitään. Ei hän luultavasti tahtonut kertoa minusta. Neiti pitää lihapuolesta, mutta sinapista neiti voi pahoin. Vai oliko se siivistä? Ei, kyllä se oli sinapista. Sinapistahan se oli. Allan, minä tahtoisin tanssia. Allan, mitä harrastuksia sinulla on? Kyllä sinä tunnet kaikki. Silloin sinulla ei ole niitä yhtään. Kuinka niin? Minähän purjehdin, ratsastan, luen lääketiedettä yliopistossa. Ja ennen kaikkea minä harrastan sinua. Tuleeko sinusta hyvin puettu muotilääkäri? Toivottavasti. Mikä sinusta puuttuu? Sinusta voisi tulla jotain muutakin. Parempaa. Ehkä. Mutta minä en tahdo olla muuta. Minä en halua ruveta pohtimaan elämää tai etsimään päämääriä. En! Mikä minun oikeastaan pitäisi olla? Konetyömies.